Kantele go projektan hantojit mian kantele ansambly da tundietut suomalaiset kantele hel soittajat Hanna Ryynänen da Minna Raskinen varustette yhteisen konserttuohjelman. Se osoitette Petroskoil Karjala eri piirilöis sego Suomes. Karjalan puolella Petroskoissa, Kontupohjassa ja Sortavalassa pidettyjen konserttien jälkeen kansainvälinen konsertti kiertui ja siirtyi viime viikon loppuna Suomeen. Uuteen konserttiohjelmaan saivat tutustua Joensuu, Ilomantsi ja Lieksa. Joensuun konservatoriossa viime perjantaina järjestetyssä mestariluokassa kaikilla oli mainio mahdollisuus tutustua muusikoihin. Karjalan ja Suomen kantele-taiteilijat esittävät, kuinka he tekevät yhteistyötä ja jakavat kokemuksiaan ja ammattitaitojaan sekä inspiroituvat toinen toistensa tekemisistä. Minusta on ollut tosi upeaa tutustua kantele-yhtyeen muusikoihin. Se on yksi tärkeimpiä asioita tässä projektissa minusta tässä laboratoriossa, että voidaan tutustua toisimme ja sitten kun soitamme yhdessä, niin tutustumme toisimme sen musiikin kautta ja sen musiikin yhdessä tekemisen kautta. Me suomalaiset muusikot ollaan päästy tutustumaan karjalaiseen kantelesoittoperinteeseen ja vastavuoroisesti karjalaiset kanteletaiteilijat on päässyt sitten tutustumaan suomalaisiin erilaisiin soittotekniikoihin ja musiikin tekemisen tapoihin. Meillä on ollut todella luovaa ja intensiivistä aikaa yhdessä. Me ollaan saatu paljon aikaan ja koottu uusi konserttiohjelma, jota me ollaan nyt esitetty. Uusi ohjelma koostui soolo- ja ryhmäesityksistä. Esiintymistiloissa kuultiin niin kanteleita kuin muita soittimia. Sitä saivat nauttia aivan eri-ikäiset ihmiset ja nimenomaan ne, jotka pitävät kansanne folk-musiikista ja niistä ammentavista sävellyksistä ja sovituksista. Konsertti oli loistava. Ihana oli saada Ilomantsiin. Go! Kantele. Tunne oli kyllä aivan mahtava. Se kosketti niin kovasti, että kyyneleet ihan valu. Tämä oli ihana, kyllä suosittelen kaikille. Ja entäs se puvustus, krasiiva, mitä on tytöt venäjäksi, mutta aivan upeita. Ja miehet kanssa. Kannatti tulla. Go Kantele. Yksi tärkeimmistä hankkeen tavoitteista on lisätä kanteleen soittonäkyvyyttä ja saada uusia innokkaita kantele-ihmisiä. Hanke toteutetaan osana rajan ylittävän yhteistyön Karelia CBC-ohjelmaa, jota rahoittavat Euroopan unioni, Venäjä ja Suomi. Reino Rugev, Olga Vlasova, Tatjana Čiplygina, Kirill Ognev, Nikita Lukin, Viestit Karjala, Suomesta.